Meidän lukuisat kuuntelijat, niin heiltä on tullut vähän palautetta, Joo. että meidän pitäisi ehkä jollain tavalla Esitellä itseämme. Niin, meidän pitäisi jollain tavalla esitellä itsemme tai toisemme, koska kukaan ei oikein tiedä, keitä me ollaan. Pystyykö mä esittelemään mut itteni sen kautta, että mulla on liian iso pää tähän niin tonttulakkiin, koska tää ei mene mulle päähän. Se oli kiva, että sä toit 2 tonttulakkiin, mutta siis tää ei vaan niin mene mulle. Joo, sulla on yllättävän iso pää kyllä, pakko sanoa. Ja sit se sun toi mittanauha myös nyt varmisti sen. Joo, mutta mä toin siis sen mittanauhan sen takia, että mä ajattelin ommella Epulle tonttulakiin, koska hänellä on niin iso pää, että kaupasta ei saa sen kokoisia. Mittanauhalla ei mitata mun vyötäröä tai mitään muutakaan mun osia, vaan se oli vaan niinku tää pää. Et hyvä, mä tunnen oloni paljon turvallisemmaksi nyt. Me lähdettiin tälleen just esittelemään meille tärkeiden asioiden kautta itteemme. Mut joo, ei siis, mäkin mietin, että mitä mä voisin kysyä sulta, että mikä kertoisi eniten meidän kuulijoille niin kuin susta. Sitten mulla tuli mieleen, että mitä pahaa sun eksät sanois susta? Ennen kuin me alettiin nauhoittaa näitä jaksoja, niin mähän soitin yhdelle mun eksälle ja kysyin siltä, että nyt kun tässä on aikaa mennyt, niin voisiko se antaa niin kuin vähän palautetta, että millaista oli asua mun kanssa. Ja mä vähän petyin, kun se oli jotenkin niin diplomaattinen ja sanoi vaan, että meissä kaikissa on hyvät ja huonot puolet. Kyllä mä yritän aina saada sitä palautetta jollain tavalla. Ja yksi asia oli se, että kun mulle on niinku tärkeää, että pestään niinku kädet, kun tullaan kotiin. Mä oon aika ehdoton sen asian kanssa. Ja jostain syystä nämä niinku mun kumppanivalinnat tai ehdokkaat, ne on kokenut sen jotenkin hirveän ahdistavana. Tai sellaisena, että minä pakotan heidät tekemään jotain. Niin mun mielestä se on jotenkin common sense, että pestää pöpöt pois, kun tullaan kotiin. Niin sit voi, mikä se on, koskea kaikkeen ilman, että siinä on jonkun random ihmisen räkää ja semmoista. Mutta tää on ollut yksi sellainen palaute, että se on ahdistavaa. Teidän miehet aina pese käsiään, kun ne käy vessassa, että saati sitten tolleen, että joo. Mitä jos sun kumppaniehdokas ei pese käsiä sen jälkeen, kun tulee vessasta, niin mitä sä sanot sille? No, sanotaanko näin, että on joskus ehkä käynyt niin, että Niin, on joskus käynyt. Silleen hypoteettisesti ehkä joskus käynyt niin, että siis mähän on tosi herkkä, mä kuulen ja mä näen kaiken. Ja mä en tee sitä tahallani, vaan se on jotenkin mä vaan huomaan kaiken. Niin se, että ihminen käy vessassa ja jos se pesee kätensä saippualla, niin sehän kestää tietyn ajan. Niin sit se on aika helposti tulkittavissa, että jos kuuluu sellainen tosi muutaman sekunnin vesi on päällä, niin silloin on huuhdeltu kädet vedellä. Ja sehän ei ole tarpeeksi hyvä sitten. Saippuahan sitoo pöpöjä ja poistaa ne. Vesi ei samalla tavalla. Mä oon jotenkin ajatellut, että tää on ihan sellaista maalaisjärkeä, että totta kai pestään saippualla kädet, kun tullaan kotiin ja kun käydään vessassa. Niin, mutta sitten mä huomasin, että oikeastihan me, tai myöskään naiset, niin oikeasti ei enää sen jälkeen, kun on kasvanut vaippaiästä pois, niin huolehdin niin paljon kakasta, koska mehän ei oikeasti pestä enää sen jälkeen vedellä kenenkään pyllyä eikä omaa pyllyä, kun vaippa otetaan pois ja sitten just alkaa pyyhkiä paperilla. Niin oikeasti meillä ei ole pidetä, me ei käytetä suihkua, tosi harvat käyttää. Niin oikeasti, niin siis vauvan pylly pestää kaikista parhaiten. Täältä on joku 5 minuuttia kakasta tässä nyt oikeesti. Okei, no jos mä kysyn jostain muusta kuin kakasta. Mutta mikä se sun pointti on? Siis se, että meistä tulee vähemmän hygienisiä vauvajien jälkeen. Joo, se on totta. Niin, ja se on yllättävää.
koska sitä ajattelisit, että meistä tulee enemmän hygienisiä. Eli toisin sanoen, somessa joku laittaa, joku ranskalainen tai italialainen tai kreikkalainen, jossa niitä pidetään vähän enemmän, laittaa tosi usein videon, että miksi muualla Euroopassa ei käytetä sitä suihkua vessassa. Ja siihen ei ole mitään muuta syytä kuin semmoinen tapakulttuurinen syy, että me ei nyt vain jakseta. Niin ja siis onhan se myös sisustusnäkökulmasta, että se on aika iso, jos pitää se koko niinku, mikä ihmeen pikkuhaame se nyt on. Että... Mutta meillä on se suihku, meillä olisi se suihku siinä vieressä. No meillähän on aina se pikkus. No kyllä naiset käyttää sitä. Käyttääkö naiset? Mitä? Joo, mutta... Siis saanko mä tietää jonkun, nyt mä en tiennyt. Siis kyllähän varsinkin silleen kerran kuussa siitä on paljon hyötyä. Kyllä. Sanotaanko näin? Niin, mutta eikö se ole... veri on saastasempaa kuin kakka. Niin. Siis Aika silleen jännä. kulttuurisesti. Okei. No mutta siis... No mä aloin miettiä, että mitä joku voisi halua tietää, kun siis tämmöiset perusasiat, niin ne kuulostaa musta silti, että niistä ei niinku riittävän syvällisesti pääse käsiksi siihen, keitä me ollaan. Niin sen takia musta tuntuu, että joko pitäisi tulla meidän kanssa kaljalle, tai sitten meidän täytyy jotenkin keksiä ne oikeat asiat. Ja ehkä nyt, tälle sosiologina mun tulee aina, että ne oikeat asiat liittyy jotenkin sinun taustoihin, joko työelämässä, koulutuksessa tai perhe-elämässä. Niin mikä sulle näistä on kaikista tärkein? Koulutus, perhe vai työ? Perhe, ehdottomasti. Ne muuthan on vähän sellaisia, että niillä voi sitä elämänlaatua jollain tavalla parantaa, mutta se perhe on kuitenkin se, josta niinku saa sen tuen, tai jos sellainen niinku olisi, niin siitä saa sen niinku tuen ja ehkä sen, että niinku jaksaa sitten tehdä niitä muita asioita. Mut nyt kun sä vaan niinku kyselet multa, niin mä ajattelin kysyä sulta, että mikä on sun lempielin? Miten musta tuntuu, että tää niinku jatkaa tätä kakkateemaa? Ei! Ei. Mä voin kertoa, mikä on mun. Okei. Mun lempielin on iho. Joo, mä itse jotenkin mietin sitä heti, mutta vaan siitä syystä, että se on aina niissä tietokilpailukysymyksissä, että mikä on isoin elin. Onko se jotenkin näin? Joo, niin on. No kyllä mä sanoisin, että haima. Johtuen siitä, että aina kun mä näin Juise Leskisen televisiossa, niin se puhuu jotenkin haimasta ja siitä, miten se ei toimi. Mutta mä en itse asiassa tiedä ikinä, että mitä haima tekee silleen niin kuin käytännössä. Niin, ehkä mä sanoisin haima nyt tähän kohtaan, mutta se johtuu vaan siitä, että se on mulle tuntematon. Niin, että se on sellainen mysteeri Kyllä, elin. kyllä. Okay. Mutta se, että jos sun tärkein elin on iho, niin mitä se tarkoittaa, että se on sun tärkein? No, itse asiassa mun lempi. Ai niin, lempi, niin. No, koska siitä on jotenkin mulle eniten iloa. Ensinnäkin sehän on hyvin niin kuin, miten sen sanois, että se tapa, millä iho korjaa itsensä, sehän on melkein niin kuin maagista. Miten se vaan niin kuin, korjaantuu. Mutta sitten toinen on se, että kun mä oon vähän sellainen niin kuin pimple-popperi. Mikä? Niin kuin sellainen, että niinku mun on pakko niinku puristella kaikkea. Jos mä löydän jotain mun iholta, jota voi niinku puristaa, niin se on mulle niinku hirveän viihdyttävää. Niinku just jos on jotain sellaisia sisään kasvaneita karvoja ja tällaista, niin niitä on niinku mukava sille puuhastella. Et siitä tulee myös tällaista pientä niinku viihdykettä itselle. No kun sanoit, että iho korjaa itseään, niin onko sulla kokemusta siitä, että sydän ei korjaa itseään? No, enhän mä tiedä. mä rupesin niinku miettimään tiedätkö, silleen... Niin, mä tiedän, miten sä rupesit miettimään sitä. Käytän, kyllä, tai niinku silleen biologisesti. Joo. Mutta jos tälleen niin kuin, mikä se sana on? Symbolisesti. Niin, tai abstraktisti, niin mulla on ehkä vähän sellainen kokemus,
Et kyllä se on vähän vaikea korjata. Niin. Ja sit sitä ei voi puristella silleen ihan miten vaan. Okei, Daddy, jos lähestytään nyt eri tavalla eksä-kysymystä, sitä, että mitä sun eksä sanoisi susta, niin onko sellaisia vuosia, että sä et saanut joululahjoja tai sun ei olisi pitänyt saada joululahjoja ja mistä se johtuu, että sä et olisi saanut niitä? Tämä on nyt jotenkin tosi vaikeasti kysytty. Ei ollut vaikea kysymys. Mulla on vaan vähän niin kuin, sanotaanko, että tämä joulu on vähän silleen herkkä aihe. On ollut muutama vähän sellainen ei niin onnistunut joulu tässä viime vuosina, jolloin ei ole kyllä hirveästi lahjoja näkynyt. Voinko mä mieluummin vastata niin päin, että millaisia hienoja lahjoja mä oon ostanut mun eksille? No joo, voit, mutta sit mä aloin nyt kiinnostua enemmän tietysti siitä varsinaisesta kysymyksestä. Mutta siis se, että eksien joululahjat on tosi mielenkiintoinen, koska mä muistan, mua syytettiin aina siitä, että mä annoin niinku liian tyhmiä lahjoja. Siis silleen niinku, että ne oli joku niinku hassun hauskoja. Niin kuin mä muistan silloin, kun mä alettiin Annikan kanssa olemaan, niin mä annoin sille, tai ekana ja tokana vuonna, tiedätkö, semmoisen kävelykepin, jossa oli töötti ja sitten semmoinen lasinen pullo kiinni. Ja mä muistan siis jotenkin sitten Annikan äitikin vielä oli siinä tilassa, missä mä annoin sille sen ja se ihmetteli, että miten joku voi ostaa noin typerän lahjan, varsinkin silloin, jos ne tavallaan niillä on jotain juttua. Ja se oli mun mielestä maailman hauskin lahja ja siinä yhdistyi hirveästi kaikkea mulle tärkeää. Mutta ei siis vieläkin mä saan kuittaamista siitä lahjasta. Mä en niinku tiedä, että mitä. No, mutta mikä se idea sen lahjan takana sit oli? No se on se kävelykeppilahja, missä on pullo ja töötti, niin se on ilmeisesti eläkkeelle siirtymisen lahja. Että se ei nyt mennyt siltä osin sille ihan etiketin mukaan, mutta kun mä halusin aina rikkoa sitä etikettiä, koska mullekin nämä niin kuin perinteet oli aina vähän hankalia ja vaikeita siis siinä, että siitä tuli hirveästi odotuksia, mitä olisi pitänyt täyttää, niin sitten mä jotenkin vedin sen aina vähän niin kuin läskiksi sen homman. Niin. Vedit sen vähän niin kuin överiksi sen takia, että sä oot niin kuin tavallaan jo valmiiksi feilannut sen homman. Joo, kyllä mä tajuun. Niin ja sitten plus sitten, että tärkeille ihmisille lahjan ostaminen on siinä mielessä hankalaa, että sä et niinku tiedä tykkääkö se siitä. Ja sitten se on niinku just se voi tuntua itsestä vaaralliselta se ajatus, jos se tykkää jostain. Ja sitten tietysti myös se, että mä kuullut myös, että ihmiset osti tosi kalliita lahjoja. Sekin vähän niinku jännitti. Mutta mikä sun tyhmin lahja, mitä sä oot ostanut sun eksälle? Mulla oli silloin opiskeluaikoina tällainen. Me aika paljon silleen nörtteiltiin kotona vaan ja mä muistan, että hän oli kuitenkin aika sporttinen tyyppi, mutta mulla oli sitten ehkä vähän sellainen vaikutus häneen, että me ei sit jostain syystä hirveästi sportattu. Ja hän rupesi ahdistaa vähän, että sitä painoa rupesi tulemaan, niin sit mä ostin hänelle tällaisen niin kuin ostos-TV, sellaisen Abtronicin. Että hän voisi niin kuin käyttää sitä sit, kun me pelataan, että se niin kuin treenaa mahaa siinä samalla. Ja sanotaanko näin, että hän ei arvostanut sitä lahjaa. Mun mielestä se oli niin kuin tosi hauska, koska siinä oli myös se niin kuin ajatus siinä takana. Mutta niin. Mutta joo, siis koska Abtronicista kiusattiin muakin, vaikka mulla ei ollut sitä, koska mulla oli se toinen ostos-TV:n laite, se Total Gym, mitä se Chuck Norris niin kuin, mainosti. Ja lukiossa mä treenasin siellä yöllä, koska mä en nukkunut. Mä pelasin Action Quake 2 ja treenasin sillä keskellä yötä. Ja sit kaikki alkoi kiusaa, että sä oot se Total Gym-tyyppi, kun mulla alkoi vähän lihakset kasvaa. Ja mä en ole niin kuin vieläkään päässyt siitä leimasta, koska vieläkin kun mä näen niitä tyyppejä, niin ne on silleen Total Gym. Mitä? Tavallaan se on hirveän kiva, koska sittenhän
ilmeisesti sillä tuli joku vaikutus, mistä pystyi sanoa, että hei, tuon lihakset kasvanut. Mutta tosiaan se oli se, että se oli aika paskalaite ja se meni helposti rikki, niin kuin ne yleensä menee. Mutta ei ehkä ihan yhtä huono kuin toi Apptronic. Mun mielestä se tuntuu aika kivalta jotenkin, kun se niinku stimuloi niitä vatsalihaksia. Oliko siitä hyötyä? No sitä mä en tiedä, koska sitä ei hirveästi arvostettu, niin kyllä se niinku katosi jonnekin aika syvälle kaappiin sitten, että... Onko sä kysynyt, onko sillä sun Excellä vielä se? No ihan varmasti ei oo. Voin luvata. Voi se olla, että on. Kun meillä kaikilla on jotain joululahjoja, mitä me ollaan säilytetty, niin kuin jostain ihan way back, vaikka niitä just mitä sä oot saanut sun Exiltä, niin mä muistan, että mulla on jotain semmosia unileluja. Se on musta jotenkin ihan hirvittävän olo, että on säästänyt just ne unilelut. Kun sieltä on saanut jotain koruja ja siis varmaan jotain ihmesormuksia ja sitten mä oon saanut jonkun kokoelma CD:nkin varmaan joskus itse asiassa siellä oli varmaan E-Typea ja Britney Spearsia ja Alexia ja näitä muita maailman parhaita yhtyeitä, sekin on hävinnyt, mutta sitten ne unilelut seuraa jossain laatikossa sun mukana. Joo, kyllä mä oon mun mielestä saanut hyviä lahjoja kyllä ja arvostan sellaisia käytännöllisiä lahjoja. En mä oo niinku heittänyt pois mitään, mutta kyllähän se tavallaan on vähän ongelma, että jos se suhde ei ole loppunut silleen niin kuin kivalla tavalla ja sitten näkee niitä tavaroita siinä ympäri kämppää koko ajan, niin mulla on ainakin sellainen assosioiva muisti, joka niinku sille sekunnissa on sille ai niin toi tyyppi. Niinpä. Joo, mutta ehkä se on se pointtikin. Ton takia ei voi heittää kaikkea pois. Kun mulla tuli just mieleen esimerkiksi nämä lapsuuden joulut, se on semmoinen aihe, mikä ehkä näin niin kuin sosiaalialan ihmiselle senkin takia herättää tunteita, että joka joulu saa nähdä televisiosta mainoksia, missä puhutaan siitä, kuinka joissakin kodeissa aina riidellään ja juodaan ja näin. Niin se on niin kuin valmiiksi latautunut tämä asia, tämä niin kuin lapsuuden joulut. Mutta näihin tavaroihin liittyen, että mun äidillä on sellainen tapa, että se heittää aina kaiken roskiin. Silleen niin kuin, että kaikki vaan mitä tulee, ei turhaa tavaraa. Niin sitten jotenkin tosi vähän on niin kuin semmoista tavaraa säilynyt, mutta mulla on onneksi 2 semmoista laatikkoa, mitkä on kellarissa, niin ei paljon muuta mahu sen takia, että ne on siellä, niin mä en niitä heitä ikinä pois. Koska joku materiaa, mutta materiaalla on merkitys, niin sen takia se ei ole koskaan pelkästään mitään tavaraa. Niin se on niinku sen takia, mutta niinku lapsuudessa mä halusin oikeasti ne kaikki lelut, mitä mä silloin aina sain, niin mä ajattelin, että mä säilytän tämän aina. Mutta niinku, sitten kun mä aloin miettiä, että mitä ne on, ne mitä mä oon lapsena saanut, mitkä olisi mulle edelleen tosi tärkeitä, niin en mä muistanut yhtäkään. Muistatko sä? Joo, kyllä mä muistan joka ikisen. Mä muistan, että mä sain sellaisen ison niin kuin Barbie-linnan. Siihenkin liittyy tarina. Kaikkeen liittyy tarina. No, mutta se Barbie-linnan tarina kuulostaa siltä, että myös joulupukki haluaisi, että kerrot sen. No, kun sekin liittyy ulosteeseen, niin se mun piti itse asiassa kysyä. Niin. Että kun me siinä, oliko se nyt edellisessä jaksossa, puhuttiin häpeästä, niin ymmärsikö mä oikein, että sä et kuuntele meidän jaksoja? Kyllä siis mä yritän joka kerta kuunnella niitä, mutta siis se oikeasti siis se kun kuuntelee omaa ääntään niin kun, riittävän pitkään, joka tarkoittaa siis yli 3 minuuttia, niin se alkaa tuntua jotenkin pahalta sydämessä. Mutta mä kyllä joka kerta yritän. Mä kyllä kuuntelen aina sun juttuja sieltä, että sulla tulee tosi hyviä juttuja. Mutta sit mulla on vaikeuksia, siis mulla on vaikeuksia. Se ei tarkoita sitä, että mä luotan meihin sinällään, vaan että... Munhan pitää ottaa se tavallaan kunnianosoituksena, että sä luotat siihen, että mä oon niinku editoinut sen niin hyväksi, että sun ei tarvitse edes kuunnella. Mutta se oli jotenkin jännä ajatus, että ensinnäkin mä oon nyt editoinut niitä, niin kyllä se on aika raskasta, jos editoi sen jakson niin kuin yhdessä päivässä, että kuuntelee koko ajan sitä omaa ääntä ja se ja mä yritän niitä vähän niin kuin poistaa sieltä, että meidän se koko ideahan on se, että me ei niin kuin editoida mitenkään niin kuin sitä kontekstia tai mitään tällaista. Ja just se, että jos nyt
aika usein mä huomaan niin kuin jälkikäteen, että on sanonut jo niin kuin silleen kieliopillisesti ihan päin puuta jotain, niin en mä jotenkin koe, että niitäkään pitää editoida, että se nyt on mitä on. Et se mitä mä teen on, että mä yritän välillä ottaa niinku niitä niinkuja pois. En mä osaa editoida sitä luonnolliseksi. Niin. Siitä ei tule autenttinen silloin. Niin. Mutta mä ajattelen sillä, että mä en usko, että Matti Nykänen kuunteli omiin levyjään, mutta se silti levytti niitä. Niin siinä on mun syy, miksi mä en kuuntele. Tai miksi mä en kuuntele. Mutta toisaalta ehkä Matti Nykäsen olisi pitänyt kuunnella omia levyjään. Miksi? Jotta se olisi osannut tehdä parempia levyjä. No joo, mutta mä luulen, että se voi olla Matilla vähän se, että hän ei välttämättä itse halunnut niitä tehdä ja hän sai siitä paljon rahaa, että se ei ollut mikään sellainen, sillä ei ollut merkitystä, että ehkä enemmän se raha oli sit se, mikä siinä puhutteli. Ja nyt se tavallaan tämä yhtäläisyysmerkki katoskin tässä tämän meidän podin ja Matti Nykäsen tuotannon välillä, koska heti pilasin sen. Niin. No, ei se mitään. Mut niin, harrastukset. Vuodesta toiseen mulla on sama pakkomiele, mikä mulla pysyy, niin se on tietysti toi kuntosali. Ja just näin somessa, kun Arnold Schwarzenegger sanoi, että Arnoldilla ei ole mitään semmoista jatkuvuutta hänen treenaamisessaan, vaan hänellä on vaan niinku pakkomielle ja addiktio. Niin mä koen, että mulla on samoin, mutta tästä addiktiosta on enemmän hyötyä kuin haittaa. Se on niinku samoin. Mä vaan menen aina silloin, jos muuten on jotenkin ikävää tai ei muuten jotenkin saa päätä niin kuin selväksi tai jotenkin jos on liikaa paineita, niin sitten mä menen sinne. Se on oikeasti, se on varmaan vähän niin kuin kirkko tai sitten se on vähän niin kuin se on vähän niin kuin työkalu tavallaan myös. Niin, mutta sitten sen ongelma on tietysti se, että kun se on just sitä semmoista nopeaa toimintaa, mikä lisää sykettä ja nostaa sun vireystasoa ja kaikkea muuta, niin tavallaan se sopii kauhean hyvin mulle, mutta se ei välttämättä ole se kaikista niin kuin paras tapa jotenkin laskemaan kierroksia, vaan että sit se saattaa ylläpitää niitä pitkälle yöhön asti ja sitten se kierre on valmis. Joo, mutta voi sitä pahempiakin addiktioita olla tietysti, niin. Se on hyvä, jos saa sen ohjattua johonkin suhteellisen terveelliseen. Tietysti sekään ei ole hirveän terveellistä, jos se menee sit ihan yli jotenkin. Niin, se onkin jännä se, että mitä se tarkoittaa, että se menee yli. No mitä Matti Nykänen olisi sanonut, niin kuin elämä on life. niin, mutta jos se hyppäsi mäkihyppyyn, se treenasi lujaa ja sitten se varmaan... Treenasko muka? Niin. Eikö se ollut jotenkin se juttu, että se ei välttämättä hirveästi treenannut? Se oli aika niin kuin sellainen luonnonlahjakkuus siinä hommassa. Mut mites, mä tiedän jonkun verran, että sun harrastuksia on pelit, niin kuin näin. Niin kuinka paljon sulla menee aikaa, mä käytän tätä vanhaa sanaa, videopeleihin viikossa? Mä luulen, että tämä pelaaminen on mulle vähän sama kuin sali sulle. Et pelaaminen taitaa olla ainoa asia, joka sammuttaa mun aivot edes niin kuin hetkeksi. Koska se oli hauskaa, kun tuossa mulla oli sellainen sometauko 2 kuukautta tuossa aikaisemmin. Ja mä olin huolissani silloin. Niin, no sehän on se syy, miksi me istutaan tässä tänään itse asiassa. Ja mä en myöskään pelannut silloin. Ja Jessus, että mulla oli paljon aikaa tehdä kaikkea. Niin sitten mun kaveri tuli käymään ja mä näytin sille kaikkea, mitä mä oon tehnyt. Mä olin maalannut taulun ja sitten mä olin opiskellut kaikki alkuaineet ja jotain Afrikan maita ja tällaista. Ja mä olin aloittanut samaan aikoihin sit uuden lääkityksen, niin sit mun kaveri vaan katsoi mua, kun mä esittelin niitä, että niin mitä lääkettä sä niinku oikein saat? Et sen mielestä toi kaikki oli jotenkin, että miten mä oon saanut noin paljon aikaan. Mä oon niinku burnoutissa ja toi on niinku se, mitä mä burnoutissa saan aikaan. Niin ajattele, mitä mä saisin aikaa, jos mulla ei olisi sitä burnouttia. Kyllä se pelaaminen vie varmaan päivässäkin varmaan 2 tuntia, riippuu päivästä. Se ei ole niinku silleen addiktio sillä tavalla, että niinku haittaisi mun elämää, mutta tosi aikaa vieväähän se kyllä on. Mutta mä luulen, että mä myös tarvin sitä, koska
kun sanotaan, että no mene metsäkävelylle, että se olisi jotenkin mielenterveydelle hyvä, niin mä tuun vaan kahta ahdistuneempana pois sieltä, koska silloinhan vasta ne ajatukset pääsee ja kun on silleen 10 eri kanavaa päällä, jotka koko ajan syöttää mulle tietoja ja ideoita ja sitten se mun sisäinen dialogi ja kaikki mun ongelmat, että mun aivot pyörii koko ajan ja se on niinku sellainen hyvä ja huono asia ja pelaamisella mä saan sen niinku pois, koska silloin se fokus on vaan siinä pelissä. Sähän oot muuttanut ihan hirveästi, niin kerro nyt jotenkin lyhyesti, mistä sä oot kotoisin ja mikä on ollut sille paras paikka asua ja näin. No, mä pitkän aikaa aloitin aina ton kysymyksen sillä, että mä en oikein mistään kotoisin. Ja se oli hirveän hauskaa. Mutta sitten kun sit samaan aikaan se on surullista, koska mä kaipaan semmoisia alueidentiteettejä tai ainakin semmoista kokemusta siitä, että jossain on niin kuin omiensa joukossa ja näin. Mutta se, että miksi siltä tuntuu, että ei ole mistään kotoisin, niin johtuu ehkä siitä, että on lapsuudessa muuttanut tosi paljon. Että sä asut siellä Kivenlahdessa, niin mä mainostan aina, että mä oon niinku tavallaan sieltä, koska siellä me asuttiin niinku siitä lähtien, kun mä olin joku 4 ja sitten vuoteen 1997. Ja sitten me muutettiin tonne Nokialle Tampereen viereen ja se olikin tosi kyllä iso juttu, koska muuttaa pääkaupunkiseudulta sinne Timo Jutilan ja Raipe Helmisen seuduille, niin siinä saa esimerkiksi lempinimen Study Boy ja joutuu viettämään aikaa enimmäkseen internetissä. Mutta se ei, mä aina sitäkin analysoin, että Espoossa monille kavereille kävi vähän huonommin, niin ehkä se olikin onni, että muutti sinne, koska sieltä on myös sit aina syy ja motivaatio lähteä pois sieltä pienemmältä paikkakunnalta. Lähiössä helposti tulee sellainen kokemus, että ei tätä parempaa ole. Ja siinä oli ehkä yksi, mutta sitten muutettiin Huittisiin ja se oli kauhea, koska se oli liian maaseudulla. Ja sitten sen jälkeen tuonne Tampereelle mä muutin elää itekseni ja olin portsarina just silloin. Ja sitten lähdin vasta opiskelemaan Vaasaan, joka on sitten myöskin vähän sulle ehkä läheinen sen Pietarsaaren takia. No kyllä mä koin, että se Vaasa oli tosi kiva, mutta siis se henki, mikä oli Vaasassa, niin oli ehkä myös sit jotenkin mun opiskeluiden kannalta vähän erilaista, koska kaikki on siellä yrittäjiä tai ainakin on semmoinen yrittäjähenkisyys ja kansainvälinen meininki, niin se oli siinä vaiheessa mulle vierasta, mutta siellä oli tosi hyviä baareja, missä pystyi vetämään kännejä ja sitten siellä oli myös hyviä kuntosaleja, missä pystyi treenaamaan tosi paljon. Ja sain kyllä myös suomenruotsalaisia kavereita, jotka oli tosi kivoja, mutta sitten myös siellä tosiaan niin mulle tuli oikeastaan ekat semmoiset isot ahdistuneisuusjaksot ja sitten mä aloitin terapian ja tavallaan löysin myös semmoista niin kuin ehkä sen aikuisuuden ensimmäisen askelin sillä, että täytyy jotenkin elää iisimmin ja tasapainoisemmin. Niin kyllä mä sanoisin, että Vaasalla iso merkitys, mutta kyllä mä sanoisin näin jälleen espoolaisena, että ei sen, niin kuin sen Espoon merkitystä voi mitenkään vähätellä, että vaikka se Kivenlahti, niin voi olla, että se on mulle edelleen se kaikista läheisin paikka, mutta mä katson, että just Espoo kuvastaa hyvin paljon sitä, että kun siellä on paljon erilaisia näitä tämmöisiä keskuksia ja ne ei välttämättä kommunikoi toistensa kanssa kauheasti, niin semmoinen mäkin oon. Että täynnä semmoisia erottamattomia ristiriitoja, mutta kuitenkin saman nimen alla. Ehkä näin. Mutta mites sun? Siis kun tää Pietarsaari, näytit sen videon, missä oli niitä traktoreita se joulutori, se oli jotenkin niin ihana. Joo, siis mähän oon syntynyt Pietarsaaressa kaksikieliseen perheeseen ja itse asiassa eilen mä mietin sitä, että miksi mulla oli jotenkin niin voimakas se tunne, että mun on pakko päästä pois sieltä. Tein sellaisen pienen analyysin siinä, että mun isä sairastui syöpään, kun mä olin varmaan jotain 15. Se ei ole ehkä paras ikä käydä läpi sitä. Niin mun isä oli sellainen hyvin niin kuin voimakas persoona ja meillä oli aika huono suhde muutenkin. Ja sitten kun tuossa iässä näkee sen, miten se niin kuin sellainen voimakas mies vähän niin kuin kuihtuu ja
sairasti kuitenkin aika pitkään, jos mä en niin kuin muista ihan väärin, niin kuin vuoden 2 ehkä. Ja jotenkin se oli heti alusta aika selvää, että tämä ei tule niin kuin loppumaan hyvin. Se aiheutti myös niin kuin mun kaveripiirissä sen, että jos miettii sitä, että millaista se on käydä läpi itse sitä, että vanhempi kuolee, niin musta tuntuu, että mun niin kuin lähipiirille se oli vielä hankalampaa. Et siinä tapahtui vähän sellainen, että mä sanoisin, ne ei niin kuin tahallisesti sitä tehnyt, mutta sen takia, kun toi on niin vaikea asia, mistä puhuu, niin kukaan ei enää oikein tiennyt, miten niin kuin olla mun kanssa. Niin siinä kävi vähän sellainen, että mä huomasin, että yhtäkkiä mä oon aika yksin. Mulle tuli aika voimakas sellainen, että mun on niin kuin pakko muuttaa täältä pois. Ja nimenomaan Helsinkiin, koska kaikki suomenruotsalaiset Pietarsaaresta menee Vaasaan tai Turkuun. Ja jotenkin niin kuin aloittaa elämä uudestaan. Et mä en halua, niin kuin, että tämä kokemus jotenkin määrittää mua niin kuin mun loppuelämän. Sitten muutin ensin Vantaalle, sitten Helsinkiin ja sitten Espooseen. Mä ajattelin aina silloin, että mä en ikinä enää muuta takaisin Pietarsaareen, että se on jotenkin niin huono paikka ja niin poispäin. Mutta en mä tiedä, onko se tää ikä tai jotain, että rupeaa vähän niin kuin näkemään ehkä ne pikkupaikkakunnan hyvät puolet. Et siellä on enemmän sellaista jonkun sortin yhteisöllisyyttä ja sitten kun ne välimatkat on niin paljon pienempiä, niin aikaa on enemmän ja jotenkin ei ole niin kiire. Joo, sehän on parhaimmillaan. Pienet paikat on samanlaisia kuin semmoisessa jouluelokuvassa What a Wonderful Life, missä niin kuin ihmiset aina palaa sinne samaan kylään perustamaan perheen ja sitten siellä löydetään se onni ja merkitys niiden samojen ihmisten ja heidän uusien lastensa kanssa. Itse asiassa mun kaveri sanoi hyvin tässä, että niin, että voihan siellä sitä yhteisöllisyyttä olla, mutta sä välttämättä ehdi sitä koskaan näkemään. Että niinku, et sä käyt töissä ja tuut kotiin ja sitten se alkaa uudestaan alusta. No tää on ehkä vähän semmoinen pessimistinen kuvaus, koska mä ajattelen, että ne, jotka sitten muuttaa takaisin sinne kylään, ja niitä on tosi monia, että siellä Annikakin, kun on tuolta Virrolta, niin sinnekin on muuttanut monet hänen kavereistaan, varsinkin pienten lasten kanssa, niin sähän tuut erilaisena ihmisenä sinne, että hyvässä ja pahassa. Et voi olla, että sit sä haet sinne kunnanvaltuustoon ja sä alat vaikuttaa siellä, ja että tavallaan sitten taas se Keskusta-Suomen ihanne toteutuu, eli meillä on koko Suomi asuttuna sitten, mutta nythän se ei näytä enää siis niin toteutuvan, vaan että ne tietyt paikat ei enää vedä takaisin sitä porukkaa. Mutta mulla tuli mieleen, kun sä näytit sen traktorivideon, jos sä muuttaisit sinne Pietarsaareen nyt, niin minkälaista sun elämä olisi? No siis varmasti paljon helpompaa. Et siellä on niin paljon halvempaa. Siellä saa niinku omakotitalon 100 000. Täällä ei mulla ole yksin varaa ostaa kuin ehkä jostain ei niin mukavalta asuinalueelta jonkun aika pienen kämpän. Ja muutenkin se, että kun sit olisi äiti siellä samassa kaupungissa, niin siinä olisi sit aina apu ja auttaja, joka ymmärtäisi sen, että kun mä pyydän apua, niin mä oikeasti tarviin sitä. Et mikä se on niinku unconditional auttaja. Et kyllä mä uskon, että mun äidilläkin on haastavaa se, että kun me asutaan niin kaukana, että ei hänkään näe lapsen lastaan hirveän monta kertaa vuodessa. Että on tavallaan se päätös, jonka mä oon silloin joskus tehnyt, että lähdin vähän niin kuin karkuun. No okei, no sit jos nyt menee tuohon jouluun vähän. Onko sun jäänyt mieleen joku yksittäinen joulu hyvässä ja pahassa? Miten sä aina muistat? Jos et sä halua kertoa jotain tosi sad story tähän, niin ei tarvi. Mutta sä voit tietysti kertoa myös jonkun hauskan joulun. Mä en tiedä, pystyykö se samaistuu siihen, että joulu ei ole pitkään aikaa mulle ollut mitenkään sellainen niin kuin ilon juhla. En mä tiedä, se on jotenkin sellainen muistutus mulle siitä, mitä mulla ei ole. Mulla on paljon ystäviä, joilla on isot perheet, monta sisarusta ja ne viettää sellaisia sukujouluja. Niillä on niin kuin sellaisia tosi hienoja perinteitä. Niin mä oon niin kateellinen niistä.
Et jotenkin se on sellainen unelma, mikä mulla on aina ollut. Et onko se sit siitä, kun on niin pieni se perhe, että mulla on mun äiti ja mun veli, joka on yleensä ulkomailla ja sitä ei hirveästi näe. Sitten kaikki muut sukulaiset asuu tosi kaukana ja tietysti mun äidin mies ja hänen lapset ja näin, mutta miten sen niin kuin sanoisi? Se on sellainen tietynlainen haikeus aina jouluna. Onko se sitten se, että kun on kokenut sen, että isä on kuollut, niin se on jotenkin sellainen muistutus siitä, että... Niin joulussa on aika paljon semmoista bagagea automaattisesti. Ja sitten varsinkin kun miettii jotain niin kuin lapsuuden jouluja, että mullakin kanssa on yksinhuoltaja äiti, koska isä ei ollut koskaan mun elämässä, niin mullekin se muistuu enemmän niin kuin just silleen, että silloin oltiin niin kuin kaksin. Ja sitten just toi yhteisöllisyys, niin itse kaipasin kanssa, että olisi aina ollut joku sukujoulu ja oltaisiin menty johonkin mökille. Kyllä sitä yritettiin, mutta siis ne oli melkein aina ne päättyi jollain tavalla huonosti tai siellä oli riitaa tai liikaa päihteiden käyttöä. Ja sitten mä aina mietin, että miksi se menee niin, mutta se tietenkin menee siksi, että ne suhteet on vaikeita, plus sit ihmisillä itsellään on paljon ongelmia. Ja lapsena sä et ymmärrä sitä. Ja sä et ymmärrä sitä, että semmoiset isot tapahtumat, että ne on ongelmallisia itsessään siksi, että me ei niinku tulla sen hyvän kanssa niihin, vaan me tullaan myös sen kaiken muun. Et mulle oikeastaan, siis semmoinen tietynlainen odottava tunnelma, niin kuin siinä kun mä mietin joulua, eikä pelkästään hyvässä, vaan silleen, että silloin jotain, niin kuin käy jotain semmoista ikävää. Sen mä huomaan, että mulla on se. Mutta sitten mulla kyllä myös on se, että koska siihen liittyy se semmoinen oleminen ja rauha, niin useinhan me vietettiin sille joulua, että me katsottiin äidin kanssa leffoja ja äiti nukahti sohvalle ja sitten mä katsoin sitä leffaa vähän pidempään. Ja sitten taas monena muuna kertana, kun mentiin mökille, niin sitten tavallaan muistaa kiireen sen, että kun oli pakko tehdä kaikille ruokaa koko ajan ja äiti oli tosi ahdistunut siitä, että sun täytyy koko ajan väsäillä ja sitten aina on semmoinen ihme, täytyy huomioida jokainen ihminen, joka sinne tulee. Niin tässä on nyt se yhteisöllisyys sitten. Onko sä sitten kokenut, että nyt kun sulla on oma lapsi, että se joulu on jotenkin muuttunut paremmaksi tai ootteko te löytänyt jotain uusia perinteitä sitten? Joo, ehdottomasti. Äiti oli vähän semmoinen, että se koki myös näitä perinteitä jotenkin ikäviksi johtuen omista kokemuksistaan. Niin mulle taas sitten ne on ollut hirveän jotenkin voimavaraa ja tärkeitä, koska niihin sisältyy se turva, että asiat menee samalla tavalla. Joo, kyllä me ollaan alusta pitäen niitä rakennettu ja sitten myös niinku se niinku ilo on tullut vaan sen kautta, että tavallaan kun tehdään yhdessä. Ja sitten mä oon ymmärtänyt sen, että kuinka tärkeää alusta lähtien tehdä jotain juttuja yhdessä, koska sitten ne jää perinteiksi ja niitä tehdään niin kuin näin. Mutta kyllä siinä on myös paljon painetta ja siinä on niitä odotuksia. Mä luulen, että nyt onneksi Ruo on vielä niin pieni, niin se ei osaa vaatia jotain niitä lahjoja, mitä minä vaadin silloin aikoinaan, että mä olisin iloinen. Vaikka sitten loppujen lopuksi niillä ei ollut ihan kauheasti mitään merkitystä, vaikka niitä vaaditaan, niin ehkä sitten tulevaisuudessa voi olla, että niissä on vielä enemmän jotain semmoista painetta. Mutta mä ainakin yritän siihen, että tavallaan se, just sen leffan, sen ihmeellinen elämä ihanne, eli se, että se yhteinen oleminen ja myös kaikkien tarpeiden keskellä, eli siis se, että myös niiden vanhempien tarpeilla on merkitystä jouluna. Ja musta tuntuu, että kun se on unohtunut hirveän usein, että esimerkiksi se, joka tekee ruokaa, niin että voi olla, että hänelläkin on jotain tarpeita. Ja kyllä mä tiedän, että monissa perheissä se osataan hoitaa, mutta siltikin silloin kun me tullaan yhteen, niin se usein tuppaa menee niin, että jonkun tarpeet unohtuu ihan tosi paljon. Että tavallaan siinä tulee ehkä se siskonpeti-sketsi, missä on se äiti, joka aina sanoo, että ei minua tarvi huolehtia nyt, että ei, minä ostin arkun valmiiksi jo itselleni, jos satun kuolemaan tässä kohtaa. Ja ei mitään, tuossa on teille rahaa, kun tulitte kylään. Ja niin kuin se, että jotkut on sellaisia jotenkin, että olisi myös muiden vastuulla ehkä sitten jouluna jotenkin huolehtii siitä, että joku muukin kuin ne lapset otetaan huomioon silloin. Joo, kyllä mua jotenkin hävettää nykyään, kun mä oon mennyt Pietarsaareen joulunviettoon, niin mä oon jotenkin itse niin uupunut, että mä vaan makoilen jossain sohvalla ja mä en jotenkin jaksa auttaa. Mutta mä luulen, että mun äiti ehkä tietää sen, että Jenni on vähän väsynyt.
Se on jotenkin ihana ajatus, että sä tuut jouluna sinne kotiin ja sit sä oot vähän väsynyt. Joo. Mäkin olisin jotenkin toivonut, että se, että nyt on niinku oma lapsi, että olisi tullut niitä omia perinteitä. Mutta mulla on ollut vähän huono tuuri jotenkin tässä. Mä en ole hirveän monta joulua edes viettänyt mun tyttäreni kanssa, koska silloin hänen niinku ensimmäisinä vuosina, niin se firma, missä mä olin töissä, niin siellä oli aina joulujuhlat viikko ennen joulua. Ja lennätettiin, tiiäksä, ympäri maailmaa ihmisiä samaan tilaan. Me oltiin joku 3-4 päivää. Niin voit kuvitella, että joku niinku tauti siitä sitten tuli jouluksi. Ja sitten on ollut koronaa, jolloin ei saanut matkustaa mihinkään ja siinä vaiheessa oltiin jo erottu. Et mä oon niinku viettänyt tosi monta joulua nyt yksin. Ja ne on ollut sellaisia niinku tosi surullisia, että mä oon käynyt ostamassa kaupassa jonkun sellaisen kinkkupaketin ja joku pikku rossolipaketin. Ja niin kuin nyt myöhempinäkin vuosina sitten, että kun vieläkin on yksin, niin musta on jotenkin kivempi, että mun lapsi viettää sen isänsä kanssa, jolla on, miten se nyt sanoisi, perhe ja Puitteet. sukulais, että heillä on sellainen niin kuin kunnon joulu. Mä en niin kuin halua, että mun lapsi viettää sen joulun niin kuin mun kanssa kahdestaan, tiedätkö. Et jotenkin mä haluan, että mun lapselle tulee niitä perinteitä, koska mun mielestä ne on sellaisia muistoja, mitkä muistaa sitten vielä vanhempanakin. Ja ne on sellaisia niin kuin kivoja muistoja. Jos nyt jotain positiivista pitää joulussa sanoa, niin, niin päihteet ei ole koskaan ollut osana meidän jouluja. Niin kuin sellainen turvallinen kaikin tavoin. Mutta ehkä siinä on ollut vähän sellainen suruvaippa päällä aina eri syistä. Joo, toi on jännä toi päihdekeskustelu just, koska se ainakin Alkon tilastojen mukaan se on hirveän oleellinen juttu jouluna, että Posse oikeasti kittaa ihan järjettömiä määriä viiniä. Mutta sitten just, että mä muistan sen, että joskus se oli ihan älyttömän hauskaa. Silloin meni 18-vuotiaana, lähti niinku erikseen kaupunkiin yökerhoon nimeltä Senssi, mutta siellä oli yksinäisiä ihmisiä juomassa. Ja mä muistan semmoisen niinku tilanteen, missä baarimikko niin sanoi semmoiselle miehelle, joka kysyi, että voiko sä nyt antaa niinku mulle kaksinkertaisena ton viskin, kun lain mukaan ei saanut antaa sitä. Niin sitten se sanoi se baarimikko, että no tän kerran, että nyt kun on joulu, niin mä voin laittaa sulle sen 3-kertaisena sen viskin. Se oli mun mielestä maailman surullisin tilanne. Mutta sitten samaan aikaan muistan, että se samainen äijä oli sitten siellä tanssilattialla jossain vaiheessa. Joku semmoinen nainen, jolla oli toi tonttulakki, niin otti siinä siellä tanssilattialla siltä äijältä. Niin tää on niinku semmoinen mun joulutarina joltain vuodelta 2002 tai 2003. Tavallaan siinä oli mun mielestä kaikki joulun sävyjä jotenkin noin. Mutta vähän erilainen. Vähän erilainen, mutta useimmiten Nokialla varsinkin silloin kun oli yläaste- ja lukioaikana, niin me mentiin kirkkoon. Ja sekin oli tosi jännä, että ihmiset, jotka ei ollut millään tavalla uskonnollisia, niin meni muistaakseni aattona tai päivänä kirkkoon ja siellä näki ne kaikki nokialaiset. Et usein näillä kylillä on just tämän tyylinen tapahtuma, että se on joku tämmöinen sadonkorjuun kaltainen juttu ja siellä tavataan. Ja se on niitä muistaa kyllä aina, vaikka siellä sit Nokialla oli varsinkin nämä Riku Rinteet ja Markku Koivistot, jotka siitä levitti samaan aikaan jouluna tätä saatanan palvonnan vastaista tarinaa ja se oli sitten vähän erilainen. Mutta siellä oli myös ihmisiä, jotka eivät olleet, halusivat jouluna, että meillä olisi hauskaa. Ja mulla on siitäkin semmoinen niin kuin 2 tunnin minidiskille tallennettu audio, missä me ollaan siellä joulukirkossa ja mä oon äänittänyt meidän varmaan maailman ensimmäinen podcasti. Me lauletaan niitä jotain Enkeli taivaan lauluja. Ihan kauhean kuulosta. Mutta se oli jostain syystä tosi oleellista nauhoittaa ne kaikki sinne. Sitten kun on just vähän tämmöinen 18, 17, 16, niin joulu alkaa jo edustaa vähän semmoista vapautta. Silloin kun sä ajattelit näin, että nyt sä muutat pois täältä, niin mietitkö sä muuten ikinä se, että tuutko sä sinne niin kuin juhlapyhinä takaisin noiden?
Kyllä mä Niin. silloin, varsinkin kun olin nuorempi ja oli opiskelija-alennukset, niin mähän kävin esim. Kesätöissä Pietarsaaressa ja niin kun, kyllä mä kävin tosi usein lomilla ja tämmöisinä siellä. Nykyään vähemmän. Junaliput on ihan hirveän kalliita. Mites sun muuten nyt joulu? Meneekö sä nyt sinne Pietarsaareen? No näin mä oon suunnitellut kyllä, että mä muutama vuosi sitten, kun mä ostin mun sähköauton ja mulla oli sit suunnitelma, että mä ajan mun Leafillä Pietarsaareen, se on 500 kilsaa. Mä olin tainnut ostaa se auton 2 viikkoa ennen joulua ja enhän mä niin kun tiennyt niin paljon sähköautoista. Ja tuossa mun Leafissä se ei ole pitkän matkan auto, se on tosi hyvä kaupunkiauto. Sitten sattui vielä sellainen kiva juttu, että oli joku -25. Ja mitä tällainen keli tekee sähköauton akullehan on se, että se kuluu paljon nopeammin. Ja myös se vaikuttaa tosi paljon, että ajaksa 80 vai 100. Et sitä mä en silloin vielä tajunnut. Niin mulla taisi kestää joku 10 tuntia ajaa ja mä tietysti dokumentoin sen Instagramiin tämän mun hienon matkan ja ainakin yksi pariskunta päätti, että ne ei osta yli ikinä sähköautoa sen seuraamisen jälkeen. Et siitä sai ehkä vähän väärän kuvan, millaista sähköautoilu on, mutta mä ajattelin nyt niin kuin tänä vuonna lähteä kokeilemaan uudestaan tätä eeppistä matkaa. No mutta toi on ihan seikkailu tavallaan. Et sä muistuttaa sitä, että sä lähtisit jollain semmoisella 50-luvun autolla, jossa on sit eri syistä yhtä epävarmaa, pääseekö se perille asti. Joo, ja siis mulla on vähän, tai varsinkin silloin aikaisemmin, se niinku tällainen range anxiety oli aika paha. Että mä pelasin aika varman päälle aina. Niin. Et piti olla joku 20% ainakin akkuu ennen kuin lähtee lataamaan ja näin. Sanotaanko näin, että sähköautoilu on elämäntapa, ainakin mun autolla. Et se on sitten eri, jos sulla on joku sellainen 500 kilsan rangen auto. Tuolla mun pääsee talvella ehkä 200 kilsaa, niin se on sitten vähän sellainen säätöjuttu, mutta mä oon tottunut. Mites teidän joulusuunnitelmat? No meillä on nyt pitkän aikaa sen aikaa, kun Ruu on ollut olemassa, niin ollaan yritetty yhdistää näitä, että Annikan toinen puoli porukoista tulee meille ja sitten mun äiti tulee kanssa aattona. Ja sitten niin pitkään kun kaikki tavallaan siinä aattona jaksaa olla yhdessä, niin sitten me ollaan ja sitten varmaan mennään käymään sitten niin kuin Annikan isällä siellä ja sitten Ruu näkee kaikkea. Että tämähän on hauskaa, kun tavallaan Ruullakin on niin paljon nyt näitä mummia ja pappoja ja kaikkia näitä, niin sitä haluaa pitää niin kuin esillä. Ja kyllä mä oon huomannut silleen, että kyllä se niin kuin lapsi jotenkin myös eheyttää niitä suhteita. Just ainakin, mä oon miettinyt, että onko siinä myös semmoinen, että siinä vaiheessa, kun Ruu on niin pieni, niin sit se on helpompaa. Että siinä vaiheessa tiedätkö, kun lapsi ei ole enää niin sellainen johdateltavissa kaikkeen aikuisille kiinnostavaa, niin sitten kun se alkaa ole rasavilli, niin voi olla, että se ei enää yhdistä sit niin paljon, mutta ainakin vielä toistaiseksi. Ja sitten itse nyt ajattelen aina, tai että mitä mä haluaisin, että joulut olisi, niin että siellä olisi sitä yhteistä tekemistä, koska just se, että kun mä oon tottunut, että mä vaan oon, niin jos mä vaan oon tekemättä mitään, niin se ei jotenkin ADHD-henkiselle ei ole se kaikista paras tapa muutenkaan. Että sit mä alan funtsia ja miettiä kaikkea. Sit mä menen yleensä salille. Mä oon tosi usein jouluaattona salilla, joulupäivänä salilla. Ja sit se on ihan sikasiistiä, mä voin sanoa, että se on siis parhaimmat salit on tullut nimenomaan noilla juhlapäivinä, koska mä oon päässyt vapautumaan siitä jostain henkisestä hommasta, mikä mulla on siinä päällä. Joku paine tai joku semmoinen, että onko nyt kaikki sukulaiset tyytyväisiä, olenko minä tehnyt nyt kaiken riittävän hyvin. Toi on myös vähän se ongelma, että kun on kasvanut tavallaan yhden ihmisen kanssa, niin mun on tosi vaikea jotenkin tunnistaa itsessäni niitä semmoisia velvollisuuden kaltaisia tuntemuksia, missä mä voisin olla tyytyväinen siihen, että mitä mä teen. Eli se menee jotenkin niin, että täytyy onnistua koko ajan hirveän hyvin.
Ja sitten kun ne on aina vähän abstrakteja juttuja, koska ei kukaan ole vastuussa kenenkään sukulaisten hyvinvoinnista, että tämä on niin kuin tosi tärkeä huomioida, mutta se vaan aina tuntuu siltä. Niin sitten tavallaan, että ei se ole ihme, että meillä on niin miljoona semmoista elokuvaa ja kirjaa näistä niin kuin yhteisistä jouluista ja siitä, miten ne ihmissuhteet siellä jotenkin menee oudosti ja sitten ne päätyy keskustelemaan niiden hukkaan heitetyistä mahdollisuuksista ja huonoista elämistä, koska siltä se voi niin kuin siellä tuntuu, että ehkä kyllä mä, niin kuin vaikka mä aina sanon, että haluaisit tekemistä, niin se tekemisen pitää aina olla chilliä jotenkin. Et miten voisi olla chilliä tekemistä? Että mitä se on? Joo, ja kyllä mä uskon, että Suomessa se ehkä vähän kaatuu aina sen yhden ihmisen niskaan. Että kyllä mä luulen, että tälleen perheen vanhimpana lapsena mun pitäisi olla siellä auttamassa, mutta ehkä mä vielä joku päivä tässä ryhdistäydyn. Mutta meidän niin kuin joulut Pietarsaaressa on nimenomaan tosi chillejä. Että me aina katsotaan jotain tällaisia brittiläisiä murhasarjoja, mitä nämä on, tällaisia niin kuin dekkareita ja no tälleen vähän ADHD-aivoisena, niin henkisenä, joo. Niin totta kai mä niin kuin näprään puhelinta siinä samalla tai tänä vuonna varmaan neulon jotain lapasia, mutta kyllä mä niin kuin, en mä pysty vaan olemaan. Niin, se on vähän ehkä semmoinen jännä käsitys, että mitä se oleminen on. Koska vaikka meillä ei olisi näitä miljoonaa ruutua, niin mä luulen, että silloinkin sun ADHD-henkisyydessä sulla olisi jotain kädessä. Niin, ja mun mielestä mulla on vaan se yksi ruutu, mutta sitten kun varsinkin mun äidin mies, mutta mun äitikin vähän, ne on sellaisia urheiluhulluja, niin sitten välillä, kun mun äidin miehellä on niinku telkkarista tulee jotain ja sitten sillä on tabletti, josta tulee jotain muuta ja sitten puhelimestakin saattaa tulla jotain, niin sitten mä voin olla ihan silleen, joo Jenni, sulla on vaan niinku 2 ruutua, että this is fine. Joo, se on kyllä totta. Mulla on aina semmoinen käsitys jotenkin vanhoista miehistä, ehkä vaan joskus semmoinen, että jonkun isoisä tai jonkun vanhempi setä niin katsoo joko lentomäkeä tai hiihtoa sohvalla, mutta sitten se ei oikeasti katso sitä, vaan se koko ajan vaan vaihtelee kanavia, ja sitten sillä saattaa olla toisessa kädessä joko lehti tai sitten kännykkä, ja sitten se on niinku sitä hänen omaa aikaa siinä. Mutta se mun pitää kyllä nyt sanoa, että mun äidin mies, niin se ei ole niinku mun mielestä vielä vanha, että se ei ole edes 60 vielä. Ootas, joo, se ei ole edes 60 vielä, niin aika nuori mies vielä. Se voisi olla hyppäämässäkin sitä lentomäkeä. Niin, just näin, niin. Joo. Onko sulla ikinä antanut joku neuvo se, että mene uimahalliin, mene uimaan? Koska mulle annettiin joskus neuvoksi se, kun oli just joku, mä tiedän, joku Burnis ehkä, niin sanottiin, että uiminen on tosi hyvä laji, että varsinkin, että meidän uimahalli on rauhassa siellä. Ja sitten kun mä menin uimahalliin, niin siis mä en voi niinku edes selittää, kuinka surullista oli uimahallissa siis olla esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, missä sä haluaisit vähän niinku jotain semmoista uutta elävöittävää ja uptempo-tunnelmaa ja tämmöistä. Siellä on varsinkin siis siitä niin kuin aamupäivästä ihmisiä, jotka köllöttelee siellä altaassa. Ja varmasti heillä on tosi kivaa ja näin, mutta se näky on siis kaikkea muuta kuin semmoinen nostattava. Ja se on iso halli, kaikki ovat yksin. Kaikki uivat yksin, tekevät asioita yksin, siellä kaikuu, siellä on tosi outo akustiikka ja sitten monessa altaassa on kylmä. Niin se oli yksi kerta, mä kävin siellä, tajusin, että eihän tää nyt tee hyvää kellekään. Mutta sitten mulle hyvä joku sanoi, itse asiassa espoolainen, että heidän jossain paikallisessa altaassa on ihan eri meininki ja siellä on taas semmoinen niin kuin paikallisten vesijuoksijoiden semmoinen yhteinen piiri. Mä sanoin, että varmasti, mutta niin kuin se, että se on kuitenkin vaan se tunti päivässä, että kaiken muun aikaa mun mielestä uimahallin kaikista kivoin tuoli on siellä ihan ylhäällä kahvilassa. Siellä, mä tykkään itse asiassa, oli hyvä, kun Annika ja Ruu oli uimassa jossain, niin mä istuin siellä ylhäällä, kun mä tein duunia ja katoin sinne, niin se näytti paljon kivemmalta se uimahalli silloin siellä alhaalla. Kaikilla oli paljon mukavampaa kuin silloin, kun sä itse oot siellä.
Joo, mä oon tehnyt tota samaa just kun mulla on vähän sellainen, no tavallaan uimahallifobia. Et mä oon vaan niinku nähnyt liikaa ja tässä taas niinku korostuu tää mun herkkyys, että kun mä näen ja kuulen kaiken, Niin. mitä mä en halua nähdä ja kuulla, niin kun mä kävelen paljain jaloin siellä, mä ajattelen sitä jalkasientä, joka hyökkää mun jalkoihin ja mä näen ne tädit, jotka ei peseydy ennen altaaseen menoa ja menee sinne samaan veteen lillumaan kuin minä. Ja sit mä myös näen ne, jotka peseytyy ennen altaaseen menoa, mutta ottaa sen hemmetin suihkun käteen ja hinkkaa itseään sillä. Ja sitten ne kaikki laastarit, jotka tulee yhtäkkiä siellä lilluu, niin mä en vaan niinku, mä en pysty siihen enää. Mulla on muuten tuohon ihan loistava joulutarina. Ja se oli, koska silloin ennen kuin me muutettiin Nokialle, niin me käytiin Nokialla jouluna, koska siellä mun täti ja mummo asui. Ja me mentiin sinne Nokian Edeniin. Se on kylpylä. Kaikki kunnia kylpylöille, jotka ei enää oikein kannata, mutta siis no siellä sitten minun tätini ui ilmeisesti sammakkoa siellä aikuisten altaassa ja sitten mä katsoin, kun yhtäkkiä se jotenkin niinku sylki kauheasti jotain tälle niinku veteen. Ja sit sieltä tippui niinku semmonen siis todella iso, ruskea joku juttu sinne veteen. Niin siis se oli niin kauhistun näköistä tätiä, mä menin läheksi, mä katsoin, niin semmonen ihan älyttömän iso kakkapökäle, joka oli sen suuhun mennyt vahingossa siinä. Ja se oli siis, mä en ole ikinä nähnyt niin kauhistunutta ihmistä, kuin mitä se täti oli siinä tilanteessa. Hän lähti sieltä menemään, mutta sanoi meille, että Eppu, nyt lähdetään pois täältä. Ja senkään jälkeen niin täti ei ole mennyt sinne Nokian Edeniin. Ja mun mielestä tää, niin siis me päädyttiin tähän kakkaan. Joo, ympyrä on sulkeutunut. Joo. Lopetellaanko siihen? Joo, mutta se oli oikeesti, se oli... Joo, siis se oli kyllä oikeesti se, että tulee sen suuhun se.